Ja siitä saamme molemmat joukkueet kentälle. Sinisessä kotijoukkue Vantaan Atlas sekä keltaisessa Shundeo IF Siuntiosta. Tervetuloa Myyrmäkeen. Siuntiolla uusi nuori veskari mukana. Vaikea sanoa herrasta vielä mitään, koska häntä ei hirveästi ole näkynyt. Voi toki olla yllättäjä, koska kukaan ei häntä tunne. Voi pelata unelmaottelun ja seistä päällään. Sitten on myöskin aina riski siinä, että ensimmäinen ottelu paineet ovat liikaa. Jää nähtäväksi. Vincent Poutilainen. Siinä on muuten hyvin nuori ja lahjakas joukkue tulevaisuudessa, jos herrat pysyvät samassa paidassa. Uskon, että tulevat pelaamaan vielä oikein nättyä palloa joku päivä. Tuomas Lindholm. Kotijoukkue Atlas tänään seurassa kokoonpanossa. Hemolaika Atlasi Dagi Peren Loi Upstelling. Maalissa numero 1 numeren Tuomas Laitinen. Kollegansa numero 24, Theodotos Topakristou. Kenttäpelaajat, yksi pelare, 2-2, kultapeksyyden Toni Aalto. Erittäin tärkeä mies tänään onnistuessaan, varsinkin hyökkäys pääsee eteenpäin. 5-5, Kenneth Ostrand. Joukkueen kapteeni, erittäin tärkeä henki tällä puolella. 6-6, Tuomas Pitikka. 7-7, kaunisti ruskettua Klausari. 10-5, Heikki Laitinen. 13 Tretton. Kauniisti ruskettunut, vaikea sanoa. 15 Penton, Martin Nuorla. 22 Chivo, Fredrik Fagerström. 26-26, Antoni Jalkoski. 29 Chivo, Jyri Lujanen. Ja numero 71, numero 21, Viljami Kutti. Joukkojen johtolaakojen, Jaakko Horelli, Maria Strin. Ottelun erotuomarit Duomanen matchen, Anton Ekström, Markku Tuomi. Matchdelegaat, ottelun delegaatti Tapio Arhonen. Jees. No niin, tässä on enää minuutti kickoffiin ja jännitys tiivistyy, pojat ovat innoissaan. Hieman ehkä voi koskettaa jännitystä myöskin hallissa. Huomaa, että molemmille joukkueille tärkeä peli. Voitto tulisi maistumaan todella hyvältä tänään. Toivotaan hyvää pallopeliä. Ovat Shoppan perusominaisuuksia. Valtakunnan parhaat kauluspaidat, puvut ja asusteet löydät Camp Gallerian ja Unionin kadun liikkeistämme. Tsekkaa myös www.shoppa.com. Shoppa, SM-liigan virallinen vaatettaja. Laadukkaat Ray-Ban tuet ja suojat nostavat suorituskykyä ja ennaltaehkäisevät vammojen syntyä. Muun muassa miesten ja naisten maajoukkue sekä Suomen mestari HC West valitsevat Ray-Bandin. Jännä nähdä, millä tavalla Siuntio aloittaa. Ketkä siellä takana pelaavat. Mikäli Luuppala kunnossa, varmaan Luuppala keskellä. Moodig vasen, Tiilman oikea, Kauke viivalla. Svanbekki vasemmalla laidalla ja nyt Intersporteista ja Kesporteista. Antti Tahvanainen oikeassa laidassa. Olipa vaikea löytää nimi. Nuorilla aloittaa Atlaksen pelin rakentamista Vitikka. Oikealla pakilla Aalto vasemmalla pakilla. Laitisen Heikki vasemmassa laidassa. Kenneth Ostrand viivalla ja Viljami pääsee oikeaan laitaan. Hyökkäyspeli tulee tänään ratkaisemaan paljon. Saadaanko tempoa, saadaanko jatkettua, saadaanko hyviä ratkaisuja. Siinä hieman kesyveto Vidicilt. Puolustus on selkeästi ollut kunnian vahvin alue tällä kaudella, hyökkäyspeli se haastava.
tänään pitää uskaltaa. Alle minuutti pelattu, Viljami Kuntsi 1-0 Atlakselle. Hyvä vastahyökkäys. Loistavaa herrat. Ja nyt päästään tähän tärkeäseen osaan, että saadaan puolustusmaalivahtipeli toimimaan ja päästään juoksemaan. Chrissi Moodig, minuutti 15 pelattu, 1-1. Nyt pitää luoda painettavaa ja pitää se yllä. Katsoa, mitä puolustus tekee. Siunti vaihtaa yhden pelaajan puolustukseen, joten aina kun päästään ylös, ei kannata heille aikaa vaihtamaan, saadaan pieni etu hyökkäyspeliin. Siellä vaihtaa Anton Luuppala Henri Mannosen kanssa. Mannonen puolustaa, Luuppala hyökkää. 2-1 Toni Aalto, vähän alle 2 minuuttia pelattu. Hyvä heitto. Pikkasen paremmin jalat siinä liikkeellä, niin ei päästetä niin vapaasti heittämään. Siinä on pakko toki tehdä Kauken kanssa isoa työtä. Leikkaa puolustus hienosti irti, mutta kaveri on pakko auttaa ihan snadisti enemmän siinä. Seitsemän metrin heitto Siuntiolle ja se 2.30. Pakko sanoa, että siinä vaiheessa antaisin luottoa Tuomas Laitiselle ja antaisin pelaajan ottaa heiton, koska rankkaria on totta kai vaikeampi torjua. Jan Kauken 7-viivalla. 2-2. Peli tasan. Jan Kauken pallo maaliin 7-viivalla. Ihan snadi hermostunuisuutta on nyt pikkasen näkevissä molemmilla joukkueilla. Tuohon kaasu pohjaa ja päästetään, niin päästään siitä yli. Nyt on hyvä tempo, nyt pidät sen vaan, jatkat paine, jatka vielä, pelaa. Sääli. Kaksi kolme. Oikein nättiä viimeistely Antti Tahvanaiselta. Kolme pelattu. No niin, ja sit rakennetaan uudestaan ja haetaan ne hyvät paikat sieltä. Snadisti pitää luoda tempoa ja sitten pitää se paine, jotta puolustus joutuu toimimaan. Sitten joko omaa ratkaisua ja palloa eteenpäin. Silloin me saadaan avattua toi puolustus jokainen kerta. Laitiseekki oikaisee pallo Siuntiolle nyt nopeasti alas. Hyvä puolustus ja koitetaan päästä taas juoksemaan. Ja mennään. Laitureitten pitää painaa huomattavasti nopeammin ylös. Ja rauha, ja sitten lähdetään rakentamaan. Siunti on saanut pidettyä puolustukseen yllättävän hyvin kasassa. Pikkasen ehkä Atlakselta puuttuu sitä oman paineen ottamista ja siirtämistä, kun sille on paikka. Heittäjää löytyy molemmilta puolilta. Nordla osaa peliä pyörittää. Nyt pitää saada vaan peli, hyökkäyspeli toimimaan, niin saadaan pikkasen rentoutta myös ottelua. Ei tarvitse puristaa niin paljon. Idea löytyy, mutta toteutus ei ihan parhaimpia. Oikealla puolella pärjätään puolustuksessa varmastikin oikein hyvin. Siellä oikeakätisen pelaaja Stig Tillmanin vaikea lähteä heittämään. Toki sieltä saattaa jokunen veto onnistua, mutta
yksi kymmenestä, jos menee, se ei siinä mielessä haittaa. Vasemmalla puolella keskellä ja viivan kanssa pitää tehdä enemmän duunia. Nyt siinä Vitikka puolustaa oikein hyvin. Ja siinä ehkä ihan snadi huolimatta, mutta Siuntio heittää lahjapallon pois. Nuorella luo hyvän paineen, se on 7 metriä. Näin! Tule paineella, siirrä, ota paine. Silloin päästään heti tekomestaan. No niin, ensimmäistä kertaa tällä kaudella Kuntsi Viljami 7 metrin viivalle. Ja siitä 3-3 tasoihin. Ensimmäinen korjataan. Tarkempaa tietoa tulee eksperteiltä vieressä. Eli hänen toinen kerta, mutta ensimmäinen onnistuminen tällä kaudella. Hyvä vilkku. Peli tasaan, nyt se puolustus taas kondikseen. Eli Siuntio tulee luomaan taas painetta vasemmalta keskeltä Kaugen kautta. Siinä on pakko tehdä nyt hyvä yhteistyö. Vitikka puolusti äsken todella hyvin pois viivasyötön. Ja nyt taas nouse. Ihan snadisti pitää päästä korkeammalle siinä. Kuusi 40 pelattu, Siuntio 3-5 johtoon, Kundit huolimattonta peliä. No niin, sieltä tulee viivakierto vasen, nyt pitää tempoja. Ihan pikkasen puurautuu nyt peli, pitää uskaltaa. Tärkeä maali Nordalta, 4-5. Henkilökohtaista taitoa, ei niinkään joukkue pelaamista nyt. Tärkeää toki sekin, mutta pikkasen pitää nyt päästä kollektiivissa kiinni, että saadaan hyökkäyspää haltuun ja stressataan vähemmän silloin, kun pelataan hyvää yhteispeliä, saa pelaajat myös pikkasen enemmän rauhaa, eikä tunnu niin stressaavalta ottaa niitä tilanteita. Taas tulee painetta vasemmalta tai keskeltä viivan kautta. Nyt se on pakko lukea pois, kun paine tulee. Ja siitä varmaan ajetaan ristiin, juuri näin. Ja nyt pitää nousta. Joo, Kauke pelaa hyvin siellä, Kauke pelaa hyvin siellä. Pitää 2/3, Moodik pistää tyhjään siitä yli. Oikea screen tai vääräskin, niin siellä on pakko taistella silti ja päästä irti. Nyt se haastava osa, eli hyökkäyspeli. Viiva kierto. Hyvä, nyt pitää luoda paine. Ei ihan riittävästi vauhtia. Vähän joutuu pysähtymään Toni siinä. Viisi kuusi, 8:40 pelattu. Tärkeä maali Aallolta, mutta vielä voidaan parantaa sitä hyökkäyspelaamista ihan snadisti. Henkisesti tosi tärkeä maali. Nyt poitsi puolustus taas kondikseen. Veikkaan, että Siuntio tulee taas vasemmalta paineella. Eli jonkun näköinen ristiinaja tai jugevaihto, jotta Moodig tulee keskelle. Kauke pitää puolustusta alhaalla. Viiva kierto. Ja sitten Moodig keskelle. Nyt pitää vaihda. Hyvä. Hieman parempi puolustus. Siinä pitää pikkasen paremmin vielä pitää pakkaa kasassa. Hyvä syöttö Tonilta mukaan ja uskalla. Hyvä. Hienosti pelattu. Tuomas Vitikka 6-6. 9:40 pelattu. Tärkeä maali Atlakselta. Näin. Heikki nousee ilmaan, näyttää heittouhkaa, kun ei ole heittopaikkaa, pelaa viereen vauhdissa olevalle kaverille. Silloin on paljon helpompi tehdä maali. Nyt se puolustus taas. Ja vasen. Ja paine. Ihan kelpo ottelulla Siuntion maalivahti on aloittanut. Ei ainakaan
heidän peli näyttää siihen kaatuvan tänään. Sitten pieni positiivinen huomautus myös Siuntion hyökkäyspelille, että tosi hyvällä variaatiolla ja temmolla. Heillä on snadisti kapeampaa miehistöä tänään, joten heillä myös tarve kollektiivisuudelle on paljon isompi. Ja he pyörittävät sitä aika hyvin tänään. Hieman lisää sitä myöskin Atlakselta. Atlaksella yksilötaitoa riittää nyt pikkasen sitä kollektiivisuutta mukaan siihen myöskin. Saadaan sillä tavalla myös levitettyä peliä laitoihin. Sielläkin löytyy tekijöitä. Hieman helposti otetaan vielä niitä ratkaisuja. Sanotaan, että siinä on aika ihan hyvä heittopaikka, mutta sitä kun lähdetään ottamaan, niin pikkasen parempaa vetoa voisi toivoa. Haastetaan maalivahtia vähän enemmän. Luodaan hänellekin vähän stressin murusuja sinne, jotta se pelaaminen ei tunnu niin mukavalta. Ja taas Moodin paineella levittää. Siitä ensimmäinen 2 minuutin ulos ajan. Kenen on Toostrand ajassa? 11.42. Todella tärkeä alivoima Kundeille tässä vaiheessa. Mielenkiintoista nähdä nyt, mitä Siuntion ylivoimapeli vaihtelee. Pysyvätkö se ihan samassa, että paine tulee Moodikin kautta keskelle? Vai mitä he lähtevät? Viiva kierto. Ja Moodin keskelle juuri näin. Hyvin rullattu. Hyvin puolustettu. Hyvä Toni, hyvä Heikki. Näin. Siinä paineen jälkeen todella hyvä jalkaduuni. Juuri sitä tarvitaan. Ja näin. Väärä skriini Mannoselta. Nyt Atlas rauhassa pallo eteenpäin. Ylivoimaa Siunti on pelannut 40 sekuntia, minuutti 20 jäljellä. 12,5 minuuttia pelattu, tilanne 6-7 vierasjoukkueelle. Todella tärkeetä alivoiman hyökkäämistä tällä hetkellä. Yksi vapaa heitto, kulutetaan vähän aikaa ja siinä vaiheessa sitten ehkä Hellakoskee tai Toni Aalto heittopaikkaa ja muut kotiin. Nyt tuoreena miehenä Antti Hellakoski jaloilla sisään. Toivottavasti hän tuo hyvää lisää otteluun. Pelattavaksi sieltä Aalto, hyvää. Näin ja vapaa heitto ja kortti Siuntiolle sinne. Juuri näin. Hyvä alivoimapeli. Alivoima on 40 sekkaa jäljellä. Nyt pitää rohkeasti luoda taas paine ja ottaa se vastuu ja pistää pallo eteenpäin, mikä paikka tulee. Sieltä tulee taas laitista sisään. Tippuu viivalle, lähtee pallon mukaan kiertämään. Ja nyt se paine ja pallo eteenpäin. Pitää uskaltaa, tärkeetä. No, kelpo ratkaisu. Sitten nopeasti alas, ei anneta helppoa tässä vaiheessa. Näin, Luinen nappaa kauken nätisti alas. Tuomas Laitinen istuu pallon päälle. Ja paine ja rauhassa. No näin. Nyt jotta päästään peliin kiinni oikeasti ja päästään siitä pienestä epävarmuudesta, niin kollektiivi hyökkäys päässä todella tärkeä. Saadaan meidän isoin hyvin heittäjiä vauhdilla tilanteeseen. On pakko rakentaa se paikka. Siitä lähtee peli liikkeelle, paine. Huomattavasti parempaa. 7 tasan, 14.30 pelattu. Atlakselle tärkeä, jotta heittämä Toni Aalto pääsee tänään peliin mukaan. Ja, huomioitavaa siinä on, että hän ei tee sitä yksin, vaan nimenomaan, että ne paikat pelataan Tonille. Sitä kautta myös, kun Siunti alkaa Toni vastaan nostamaan, saadaan muutkin jätket mukaan peliin ihan eri tavalla. Mutta se paine on pakko luoda. Sieltä ulos ajo. Nyt on epäselvä numero. Jyri Luojaselle ulosajo. Ja Atlas jatkaa pallolla.
hämmentävä tilanne. En nähnyt itse, mitä kaikkea siinä tapahtui, mutta Jyri ei hirveästi protestoinut, joten varmaan ihan aiheesta. Tuomareilla on hyvin pysynyt homma hanskassa tähän mennessä. Mitä näkymättömämpi tuomari, sen parempi. No niin, jälleen alivoimaa, todella tärkeä sellainen. Peli tasaan, 15 pelattu. Pitää uskaltaa ja päästä eteenpäin, luoda painetta, pysyä kollektiivisuudessa. Tuomas Vitikka 8-7 alivoimalla omasta vauhdista. Tärkeä maali. Kun ensimmäistä jääkään pelattu reilu puoli. Huomioitavaa tässä vaiheessa, että Atlas 8-7 johtoon ei ole kotijoukkue vielä hirveän hyvää käsipalloa pelannut, mutta pysyy silti johdossa. Se on positiivinen asia. Puolustus suhteellisen stabiili. Juuri näin, eli nyt annat Laitiselle sen mahdollisuuden torjua. Siinä jos otetaan kontaktia, tuomari pistää pilkulle. Tuomas hoitaa. Alivoimaa jäljellä 40 sekuntia, pelattu 16 minuuttia. Atlas hyökkää 8-7, kotijoukkue johtaa. Taas todella tärkeä hyökkäys, jos saadaan luotua jotain. Sieltä näkyy Nikko Kinos tullut peliin. Tärkeä varsinkin henkilökohtaisella tasolla 1-1 tilanteissa. 9-7 Toni Aalto, 16-30 pelattu. Jälleen lähtee omasta vauhdista tai pienen ristinainen siinä Nikon kanssa tekee. Totta, tässä huomioitava taas se, että huikea heittäjähän toi Aalto on, mutta pikkasen enemmän pitäisi joukkueena pitää pystyä pelaamaan hänellä niitä paikkoja. Totta, sijunti on aikalisä tähän paikkaan. Aina sattuu ja tapahtuu. Aina voi myös varautua. Hermostunutta peliä tähän mennessä. Puolustuksessa Atlas parempi, hyökkäyspelissä taas ehkä sijunti on snadisti paremmin, jota kotijoukkueen päässään peli on ollut laadukkaampaa. Laadukkaampaa selkeästi. Pikkuhiljaa kun hermot päästään, uskon, että saadaan myös tästä hyvä pallopeli. Laadukkaat Reban tuet ja suojat nostavat suorituskykyä ja ennaltaehkäisevät vammojen syntyä. Muassa miesten ja naisten maajoukkue sekä Suomen mestaruus. No niin, nopeat tiedot Helsingin urheilutalolta. Siellä pelattu 35 minuuttia. Helsingin IFK, Åbo IFK tilanteessa 17-18, eli turkulaiset snadissa yllätysjohdossa Helsingissä. Kaikille vedonlyöjille herkullinen tilanne, sillä Åbon kerroin pyörii siellä jossain 10 ympärillä. Siuntio vaihtaa aikalisän aikana. Karja on BK:sta siirtynyt. Siuntio on siirtynyt Janne Korpimäki oikeaan laitaan. Jännä nähdä miehen ottamuksia tänään. Hieman helpohkohti. Stig Thielman siinä kaventaa 9-8-17 pelattu. No niin, nyt katsotaan mitä aikalisä on saanut aikaiseksi. Ollaanko saatu hieman enemmän painetta ja vauhtia hyökkäyspäähän. Siellä Kinos oikealla, Martin keskellä, Toni vasemmalla. Odotan paljon nyt Nikko Kinokselta. Hänellä kun on hyvä pelipäivä, niin tekee todella hyviä matseja. Tosi tärkeä, väkivahva pelaaja. 10-8 Martti Noda. Leveältä. Martti Noda. Hyvä. Tuomas Vitikka ottaa miehen otteen kiinni siitä. Moodig näyttää huulta, mutta ei se kyllä sinne näyttänyt osuvan ainakin tänne täältä katsoen. Ja nyt taas. Katsotaan miten Siuntion hyökkäyspeli muuttuu nyt kun herrat alkaa pikkasen väsymään. Nikko taistelee esimerkillisesti. Pystyykö Siuntio taas luomaan heittopaikkoja? Helakoski nopeessa. 11-8, näin kuuluu laitojen juosta.
Tätä Atlakselta puuttuu hieman tällä hetkellä. Silloin kun Laitinen torjuu, pitäisi aina olla kontramahdollisuus, joka ikinen kerta. Mikko satuttaa nilkkaansa, nopea vaihto. Sieltä saadaan Biffeniä kehiin, eli... No niin. Pojat kun pelaa, niin tunteet kuumenee, joskus aiheesta, joskus ilman aihetta. Siellä keskustelee Horelli ja Tuomi miehenottein. Noniin, eli Nännönekka-Erkka sisällä, hyvää puolustamista heti alkuun. Nyt se pallo peliin ja nopeasti vie ylöspäin eteenpäin, vasemmalle, sit se paine. Hyvä peli. 12-8, Kenneth Åstrand ja Mannoselle ulosajo. Jää nähtäväksi, kuinka paljon Snurren tuuletuksia tänään nähdään. Silti on ensimmäinen alivoima ajassa 18.58. Atlas johtaa 12.8. Samalla kotijoukkueen ensimmäinen ylivoima. Atlas vaihtaa puolustuksen alivoimalla. Hellakoski ylös Indiaaniksi. Korkea 5-1 pyrkii häiritsemään, ottamaan luuppalaa pois, jotta he eivät saa rakennettua systemaattisesti mitään. Ja sieltä Tahvanaisen Antti pistää 12-9. Ehkä hieman helpokohtista. No niin, nyt katsotaan Atlaksen ylivoima, eli sieltä vasemmalta tulee viiva sisään, laita tippuu alas takaisin laitaan, viedään paine oikealle ja tuodaan takaisin. Vauhtia puuttuu. Siinä ehkä onnea epäonnessa, että Siuntio puolustaa huonosti, vaikka me ei saada hirveästi vauhtia siihen mukaan. Saadaan kumminkin 7 metrin heitto mukaan. Tärkeä paikka Kuntsille, jotta saadaan ero pidettyä. Ja hieman taas itseluottamusta nostettu. Siinti olla tänään yksi veskari mukana ainoastaan, jotta jos hän ottelun joutuu kesken jättämään, niin sieltä hän kenttäpelaajaa puiden väliin pistetään. Mika Malassuu! 12-9 pysyy tilanne. 20 pelattu. 10 minuuttia ensimmäistä jäljellä. Taas Ataksen alivoimapuolustus siinä mielessä näyttää hyvältä, jotta pistetään ehkä pikkasen epävarmoja pelaajia ottamaan vastuuta. Luuppala siinä tärkein, vaikka antaa nyt Marjan Tuomakselle. Oi, Malasuu venyy. Siinä on hyvä tempo. Biffen tulee hienosti tilanteeseen. Hienosti kääntää myös heitä, mutta sieltä ruotsiksi, jos sanotaan släpa de footen, on nappaa torjunnan. Ja nyt. Hieman helpo kohti, mutta ei se haittaa. 13-9 Atlas johtaa. 21 minuuttia. Tässä nyt kun Siunti on joutunut vaihtamaan ja pikkasen ehkä herroilla alkaa uupumus ja tempo tuntumaan kropassa, niin kyllä se huomaa, että Atlaksella leveämpi penkki on ja me päästään ihan pikkasen helpommalla koko ajan siellä hyökkäyspäässä. Siunti sortuu myös pikkasen ehkä helppoon irittämiseen. Tossa ei mestaa ollut ja sieltä sitä väkisin koitettiin luoda. Korppari Skruiballa epäonnistuu. Nyt paine, pidä keskelle, yli, pelaa. Nyt on tilaa. Hyvin pelattu kotijoukkueelta. Nyt ehkä viimeistelyssä ihan pientä huolimattomuutta. Erkka olisi pystynyt tulla pikkasen eteenpäin siinä.
pikkasen keskemmälle päin, jotta ei joudu puolustajaa kohti menemään. Jos puolustaja tulee kiinni, pistetään laitaan se pallo, mutta äskeinen hyökkäys Atlakselta kollektiivisesti todella hyvä. Pidetään paine, siirretään eteenpäin, jos ei ole paikkaa. Ja nyt mennään. Nyt pitää juosta joka kerta. Ja sit jos ei ole tilaa, sit rauhoitetaan. Seitsemän metriä. Toni Aalto tulee hyvin ykkös-kakkosväliin Noodla heittämään. Veikkaus lähtee vasen alas. Yhdeksän, 23 minuuttia pelattu. Atlas jatkaa johtoa. Siuntio tulee tiputtamaan luultavasti Kaugen keskeltä toiseksi viivaksi. Nyt kierrättävät miehistöään niin, että tulevat pelaamaan kahdella viivalla. Forelli reagoi nopeasti tähän ja nappaa Moodikin pois, joka on todella hyvä ratkaisu tässä vaiheessa. Nyt siellä joutuu Kauke kummiskin pelaamaan takana. Heittovoimaa ei nyt Siuntion joukkueessa niin paljon takaa löydy. Nyt se jalkaliike puolustuksessa on kaikki kaikessa taas. Kun sieltä tulee kaksi viivaa, voi Moodikin napata pois. Mikäli herra osuu puiden väliin. Ja jatka. Yli. Ja siellä on tila. Näin. Toinen perättäinen hyvä Atlas-hyökkäys. Nyt saadaan heti pelattua pallo sinne, minne se pitää. Eli jatketaan paine, käännetään peli. Kun puolustus liikkuu mukana, silloin se tila sieltä löytyy. Malttia, mutta malttia aina sen vaarallisuuden kautta. Että se, jolla pallo kädessä, lähtee tekemään häkkiä. Hyvää peliä. 15-9-24 pelattu. Alas. Nyt pitää juosta kotiin. Hieman huolimaton syöttö. Se olisi ollut tärkeä häkki Siuntiolle tässä vaiheessa. Taistele, hyvä. Tilanteeseen kun mennään, niin sit joskus paukkuu. Ja se on palloa. Toivottavasti Moodikille ei käy huonommin. Toivottavasti herra selviää ilman mitään vakavampaa. Näntöhän muuten on pelkkää lihasta, että herrankaan kun törmätään, niin kyllä se yleensä tuntuu. Selostamosta on kahvi loppu. Kuka hoitaa? Takki. Svart on hempi tuonne. Ja muistan, että tosiaan tuo meidän maali kuulee, niin siihen saa laittaa rahaa, saadaan uudet maalit ensi aktiakuppia varten. Noniin. Siellä Moodikia hoidetaan. Herra näyttää olevan kunnossa. Annetaan aplodit sille. Käsipallo on miesten peli miehekkäästi ja nousee ylös sieltä. Loistavaa. Meillä peliaika on jäljellä 5 minuuttia. Atlas johtaa 6 tällä hetkellä. Hieman helpokosti on nyt kotijoukkue saanut ottelua sinne minne haluaakin. Toki viimeiset 3 hyökkäystä on ollut juuri sitä, mitä niiden pitääkin olla. Sinipaita, se tyypillinen esimerkki siitä on, että kun saadaan onnistumisia, itseluottamusta, uskalletaan pikkasen enemmän vauhtia pitää sen pallon kanssa, niin myös avataan sitä hyökkäystä ihan eri tavoin. Eli vastoinkäymisessä taas vastaava efekti toiseen suuntaan, että silloin haasteita löytyy. Toni Aalto, 16-9-25 pelattu. Kultapöksyn arvoisesti, kuten Klaus kuuluttaa. Tärkeä maali. Tässä vaiheessa myös tärkeää on, että Siuntiolla sellaisia mahdollisuuksia tässä vaiheessa otteluun tulla kiinni on, että onnistuu puolustuksessa tai maalivahti pelaa unelmapeliä, jotta he pääsevät juoksemaan. Tai sitten juuri tämän näköisiä
ehkä Snadin helpohkoja maaleja, niin nuo vaihtoehdot pitää pistää minimiin, jotta ei päästetä Siuntio helposti otteluun mukaan. Silloin me pisteet otetaan. 16-10, 26 pelattu. Attaksella pallo nyt Nordlalta. Toivotaan hyvää pelinohjausta, saadaan hyvä paine päälle jatkettua taas. Pistetään paine suoraan sinne siuntialaispuolustukseen. Näytöltä poistetaan maali, siinä ei askeleita ole. Ehkä hieman hanakasti duomari viheltää. Sieltä on Vincent Voutilainen tullut sisään Siuntiolla vasemmaksi pakiksi. Nuori herra, lahjakas, mutta kokematon vielä tässä vaiheessa, joten suosittelisin nyt sitä, että pistetään hänelle painetta. Näntö on vahva yksi ykkösissä. Selostamossa on taas kahvia ja homma jatkuu. Seitsemäntoista-kymmenen, 26-20 pelattu. Nyt tähän loppuun pidetään oma, tehdään vielä kaksi. Ja pistetään ensimmäinen puoliaika purkkiin. Kauke kaventaa, 17-11. Jan Kauke, 17-11. Ja nyt taas Atlaksen hyökkäys, kollektiivi ja Nordla ohjaa. Jyri siirretään keskelle, Toni vastaan noustaan, joten luultavasti pelataan nyt oikealle se paine, jotta Erkka pääsee yksi vastaan yksi. Siitähän se tulee, ei riitä vauhtia eikä ajoitus ihan. Jatka uudestaan. Aika näppärästi se sen sinne laittaa Lujaselle. Pakko sanoa. Nätti maali. 18-11. Martin Nordla with the assist, Jyri Luojanen with the goal. Ja pidä, näin, hyvä. Ei anneta nuoren miehen päästä mukaan otteluun ollenkaan, vaan nyt siinä pitää olla kova ja häikäilemätön. Ja sit juostaa. Hyvää puolustamista taas Atlakselta. Kauke on iso, sinne pitää pelata palloa ja kroppaa. Tällä hetkellä Siuntiolla nuorta miehistöä kokonaisuudessaan sisällä. Siellä Kauke ehkä tärkein palanen tällä hetkellä. Mies tekee isosti duunia. Koittaa saada puolustusta rikki. Laitiselta tärkeä torjunta. Pidetään Siuntio nyt nollissa loppupuoliaika. Ja paine. Jatka. Todella hyvä paine Martin Nordlalta. Hyvin Lujasen Jyri myöskin repii puolustusta auki liikkeellään. Martin Nordla 7 metrin viivalle, 18-11, tilanne 28 pelattu. Sanotaan uudestaan vasen alas. Fifty tällä kertaa osuu. 19-11, Martin Nordla. No niin, minuutti jäljellä Siuntiolta Stielman Voutilainen hyökkäyksessä. Katsotaan mitä nuoret herrat saa tehtyä. Taas koittavat pelaa Voutilaista heittämään keskelle paineella. Nyt ihan pieni ero siinä ehkä on, kun ei Luuppala ja Moodigo sitä pyörittämässä. Ja toisaalta kundit puolustaa myöskin paremmin tällä hetkellä. Nyt taas Kaukenkaa tehdään se iso duuni, sit isketään heittäjää vastaan. Harmi, hyvä veto, näitä tulee 19-12, puoli minuuttia jäljellä. No niin, viimeistä hyökkäystä haetaan 20 sekkaa jäljellä. Pistäisi isoa tonttia sille, että Aalto heittää tässä hyökkäyksessä. Toivottavasti pelataan tarpeeksi aikaa, jotta ei enää Siuntio pääse vastaiskuun. Paine ei löydy. Pelaa eteenpäin ja sit jatka painetta. Hyvä torjunta Malassuulta. 2 sekuntia.
Ensimmäinen puoliaika päättyy lukemiin 19-12 Atlaksella pelihallussa. Toki ei parasta Atlasta tänäänkään vielä olla nähty. Hyviä juttuja ja sitten parannettavia juttuja, mutta tällä hetkellä tärkein asia on, että kahdessa pisteessä ollaan kiinni. Pitkälti myös leveämmän materiaalin johdoin. Atlas pystyy tempoa pitämään ihan eri tavalla kuin Siuntio, joka pikkasen ehkä hyytyy tässä lopussa. Aloitti ottelun toki todella hyvin. Sitten vietetään 12 minuuttia kahvin ja pullan kerran. Mietitään vähän, että mitä toiselta puolelta saa irti. Katsotaan, mitä coachit saa aikaiseksi. Varsinkin katsotaan, että minkä näköisiä vaihtoja Markus Sjöstedt tekee puolustukseen, hyökkäykseen, jos jonkun näköisiä. Kundeilla homma ihan hyvin paketissa. Sillä, että lähetetään terveiset Starkin Artolle, pyytänyt niitä meidän Facebook-sivujen kautta. Näin, päästään eteenpäin. Siunti aloittaa samalla kokoonpanolla, kun aloitti ottelun pienellä poikkeuksella. Sieltä Korpimäen Janne löytyy vasemmasta laidasta. Uskon, että pysyvät samassa pelissä, varsinkin eteenpäin kun mennään, että sieltä luodaan paine ja Moodigia keskelle ja siitä valintoja. Kauge puolittaa Atlaksen puolustuksen oikeaa ja keskipuolustusta. Ja sitten Moodin paineella. Okei, nyt tuli leveelle. Hyvin hoidettu heti Vitikalta, kun tuli leveelle. Kun ei tullut keskelle, niin se oli siinä. Hyvin pois. Nyt on Fagerström myös vauhdissa Vitikalle. Ja näin. 20-12. Puoli minuuttia pelattu toista. Tästä lähdetään juoksemaan heti. Krisi Moodig. 13-20. Herra osaa heittää. Näyttänyt sen moneen otteeseen jo tänään, jotta siinä pitää antaa Tuomakselle apuja maalissa. Joko hyvällä blokilla, jotta Tuomas pystyy oman kulmansa ottamaan, tai sitten päästä iskemään, jotta Moodigin heitto ei lähde samalla tavalla. No niin, ja sitten tässä nyt ehkä ottelun tärkein kohta. Aalto hoitaa sen hyvin, 21-13, eli mikäli Atlas saa hyökkäyspäänsä hoidettua niin, että Siuntio ei pääse kontraamaan vastaiskuista, silloin Atlas tämän ottelun hoitaa. Eli hyökkäyspäässä pitää pää kylmänä ja ottaa hyviä ratkaisuja. Ei tarvita helppoja vastaiskuja kaverille, jotta he pääsevät mukaan otteluun. Ja pistä pallo eteenpäin. Kuntsi nopeesta. 22-13. Atlas aloittaa hyvin. Pallo nopeasti Nuorlalle, joka nakkaa sen hienosti oikeaan laitaan. Kuntsille, joka kirmaa ja pistää. 22-13. 2 minuuttia toista pelattu. Tauman aina kaventaa. 22-14. Tässä tulee maalia liukuhihnalta. Hyvällä temmolla Atlas tulee taas heti kentän yli. Tässä myös tärkeä kohta siinä, että ei anneta Siuntion levätä, koska he ovat kapealla materiaalilla liikkeellä. Pidetään tempo, pistetään pojat juoksemaan. Helpotetaan meidän loppuottelua sille. No niin, Aalto nostetaan pois. Nyt pitää löytää ratkaisut. Ei ole ensimmäinen kerta tällä ottelulla, jota pojat tietävät mitä tehdään. Nyt katsotaan tekevätkö he näin. Ei ihan riitä nyt kyseinen tempo. Aalto nappaa pallon Tahvanaiselta. Jää miettimään, että vihetäänkö kukaan mitään. Kukaan ei vihellä. Sieltä niin pään yli. Snyre flippaa sisään, 23-14. Ja näin, ja juostaan, ja juostaan. Ja rauhoitetaan. 3 pelattu, vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Uutta sisua selostamaan myöskin. Punainen vaihtuu mustaan. Noniin, taas. Ollaan
ollaan tärkeässä vaiheessa. Siuntio muuttaa puolustusta. Meidän pitää vastata siihen järkevällä tavalla, jotta ei anneta heille itseluottamusta eikä kontrapaikkoja. Silloin ottelu pysyy kasassa. Pitää olla rohkea. Hella Koski 24-14 laidasta askeleesta. Hyvä veto. Ei muut. Nyt katsotaan, pystyykö Siuntio pitämään kollektiivisuuden yhtä hyvällä tasolla kuin ensimmäisellä alussa. Pikkasen ehkä he ovat siitä nyt kärsineet, että pojat pelaavat paljon väsyvät. Helsingin urheilutalolla on jo pelattu päätökseen. Helsingin IFK Oulu IFK loppulukemat 27-34. No hallissa kun huudellaan, niin kerrotaan nyt katsojille ja seuraajillekin, että Oulu IFK nappaa yllätysvoiton Helsingin urheilutalolta 27-34. Onnea kaikille oikein veikanneille. Tuomas Laitinen, tärkeä torjunta, sit pallo liikkeelle juoksuun. Fage pelaa nopeasti eteenpäin juuri näin Nordlalle ja pelaa vasemmalle. 25-14. Hatun nosto Nordlan pelisilmälle siinä. Itse olisin painanut täysiä palloa eteenpäin ja lähtenyt päät heiluen väleihin, mutta herra rauhoittaa, katsoo mitä tapahtuu ja vaihtaa tempoa ja menee läpi. Hyvin tehty. Siuntio vaihtaa hyökkäyspäässä Luuppalan vasemmalle Moodin keskelle. Katsotaan miten tää nyt vaihtuu. Ne vaikuttaa heidän hyökkäyspelaamiseen. Tuleeko samat kierrot? Tuleeko nyt Luuppala keskelle vai mitä he lähtevät hakemaan? Apuja. Sieltä Ekström huitoo kaiken näköisiä merkintöjä sisältä kahdella kädellä ympäri. Tiedä sitten mistä se jäähy tulee, en osaa sanoa. Noita tilanteita käsipallossa keskimäärin aika monta on. No, pidetään linja ja hyvä näin. Siuntio ylivoimalle ajassa 5 minuuttia. Kauke pelaa tilanteen todella hyvin, mutta Laitinen nappaa hienosti pois Kauken yrityksen. Rohkea yritys myös pelata Vilkulle sitä nopeeta. Ja Siuntio hassaa pallon. Nyt painaa väsymys. Huolimatonta. Ylivoimaa 1,5 minuuttia jäljellä. Atlas johtaa 11. Nyt hyvä ylivoima tähän ja pistetään ottelua pikkuhiljaa pussiin. Aalto otetaan pois. Nyt katsotaan, tuleeko sieltä Martin sisään vasemmasta laidasta kierrolla. Kyllä, sieltä hän tulee. Peli liikkeelle. Jatka. Ja sit tulee alas. Nyt pitää juosta alas joka kerta. Yksi tärkeimpiä osa-alueita on jättää Siuntio ilman nopeita vastahyökkäyksiä. Juuri näin. Sieltä vapaaheitto. Nyt noustiin Moodigia vastaan, aivan oikein vastaan. Huomaa heti, että veto on huomattavasti helpompi Laitisen torjua, kun pääsee häiritsemään heittäjää. Siinä on todella iso ero, pääseekö heittämään vapaasti vai kontaktista. Viiva kierto Moodin keskelle paineella. Pelaa vasemmalle, hyvin puolustettu näin. Siuntio joutuu liian pieneen tilaan ja hassaa jälleen samassa paikassa pallon. Aalto taas erikoiseen. Katsotaan, tuleeko Nordla taas laidasta sisään. Kaukee päähän ja Siuntiolle pallo. No niin. Ja askeleita. Hämmentäviä tilanteita. Siuntio jatkaa vapaaheitolla vasemmalta. Nyt palataan normaaliin järjestykseen. Luuppala keskellä, Moody vasemmalla.
Mannonen vaihdettu viivalle. Stilman oikealla pakilla. Nyt Kuntsi nosti hyvin. Kuntsi nosti hyvin Moodikin pois, mutta ei seurannut loppuun asti, jonka jälkeen Moodin keskelle ja pelaa todella hyvin, hyvin viivan vapaaksi. Tossa taas näyte Siunti on todella hyvästä kollektiivista hyökkäyspäässä. Ja siitä. Paloliikkeelle nyt nostetaan Aaltoa pois, prässätään Atlasta hieman. Nyt poikien pitää keksiä oikeat ratkaisut tähän. Vastustaa nimenomaan tuota mahdollisuutta ottaa se ensimmäinen puolipaikka, vaan nyt pitää pistää pallo liikkeelle ja oikeasti hakea ne paikat, koska sieltä tilaa löytyy, joten maltilla ei oteta ensimmäistä puolittaista paikkaa, vaan oikeasti nyt pistetään pojat liikkeelle. Näin. Siitä ihan snadisti nopeammin Hellakoskelta pallo eteenpäin. Hän ei itse joudu niin leveälle ja Näntö pystyy haastamaan leveältä. Nolla Kruibaa laidasta. 26-15 anteeksi. Rutiini tuoksuu Ylälehtereille asti. Ja nyt Poetsa puolustuskasaan. Siinä on heittouhka. Nyt menee vähän helposti. Pallo keskelle ja paine taas. Aalto tullaan nostamaan pois jälleen. Nyt Ei. Malttia. Biffen kriigaa hienosti takaisin ja hoitaa tärkeän paluupallon pois. Kuntsi 27-16. Edellinen Atlaksen hyökkäys. Idea hyvä, toteutuksen pitää olla hieman parempi. Ja nyt Malttia ottaa ne oikeasti hyvät paikat siellä, koska Siunti jo koittaa nyt luoda sitä painetta ja varsinkin haastaa korvien välissä kotijoukkuetta nostamalla Aaltoa pois ja katsomalla, miten me ratkaistaan tilanne. Puolustus pysynyt suht hyvässä kondiksessa nyt toisella puoliajalla. Nyt Kuntsi nostaa Moodikin pois. Luuppala koittaa pelata Kaugelle. Mannoselle. Mielestäni Atlas puolustaa hyvin jossain vaiheessa. Siitä nyt taas se ulosajo napataan. En tuomari merkeistä nyt taas ihan saanut selvää, että mikä oli tähän syy. Mutta no, todetaan se, että linjassa ollaan vieläkin, joka on hyvä asia. No niin, sieltä korppari Luftskruuvilla. 27-17. Ihan näppärästi. Atlas alivoimalla Aalto erikoiseen. Ja sieltä nätisti ruskettunut Klaus Sarin astelee ensimmäistä kertaa parketille. Toivotaan herralle good game. Nyt pitää ottaa vastuuta, jakaa ottaa vastuuta. Ai. Klaus liikkuu kuin nuorilla vuosilla, mutta heitto ei uppoa. Toisessa päässä Moodik heittää vastustamattomasti etukulmaan alas. 27-18. Tämä on se ainoa osa, mitä Siuntiolle ei tässä vaiheessa otteluun pidä antaa, koska se on heidän aisuus päästä peliin mukaan. Nyt tarvitaan taas hyvää tasapainosta hyökkäyspeliä. Peräänkuulutetaan kollektiivisuutta. Pikkuhiljaa myös alkaa olla viimeiset ajat valmentajilla käyttää aikalisiään, koska siinä vaiheessa, kun ottelua enää on se alle 10 minuuttia jäljellä ja eroa on tämän verran, niin se aikalisän merkitys ei enää niin kummonen ole. Joten jää nähtäväksi, kumpi ottaa ensimmäisen aikalisän. Pistä rahani Siuntion puoleen. Nuorilla otettu erikoisvartioon. Aalto päästetty vapaaksi. Hellakoski paukuttaa rimaan. Siuntio lähtee hyökkäämään. Moodik vasen. Stilman oikealla. Kaksi viivaa. Korppari laidasta. 27-19. Taas korostuu mielestäni Atlaksen hyökkäyspelin tärkeys tässä vaiheessa. Eli
siinä vaiheessa, kun me ei tehdä maalia, huomaa heti, että Siuntion itseluottamus eteenpäin on isompi. Ja siinä pielee pienet mahdollisuudet kiipiä takaisin otteluun. Ai! Sieltä Klaus koittaa fumble finttiä, ei tällä kertaa onnistu. Sieltä takaylä pesää. Helppoa se on, kun sen noin tekee. 28-19. Korppari, toinen luftskruuvi tänään. 13 pian pelattu, 8 eroa. Ottelussa on tempo, hyvät naiset ja herrat. Viihdyttävää. Noodla, Hellakoski. Noodla. Sarin. Noodla. Fagerström. Ja rankkari, 7 metriä. Ja tässä vaiheessa hieman ihmettelen, miksi ei kakkosta tarjota. Olisi ehkä jopa linjan mukaista. No, annetaan sen mennä, se meni. Tyydytään 7 metrin heittoon, jonka Noodla pistää oikeaan alakulmaan sisään. Tilanne tällä hetkellä 28-20, 13 pelattu. Martin Noodla. Kuten sanoin, vasemmalle alas sisään, 29-20. Hyvä Atlas-peliä. Siellä taas tuttu kokoonpano Siuntiolla. Moody Luuppola, Steelman kaukeviivalla. Nyt mennään oikealle. Ensimmäistä kertaa pitkään aikaan Siuntio levittää peliä oikealle puolelle kenttää. Suurin osa tapahtumissa on ollut vasemmalla. Hyvin puolustettu. No. Tilman ihan kelpo yrityksellä, olisi melkein jopa voinut hyväksyä. Ja siitä kunnit puolustaa, nyt tärkeä vaihe, ei anneta maalia. Hieman ehkä helposti tulee vapari, en tiedä taas mistä tuomarit lähempänä ovat, jotta varmasti oikeassa ovat. Tuomas Laitinen. Kauge oikein hienosti pallon riistoon. Tuomas Laitinen. Rajaheitto Siuntiolla. Siinä taas huomattiin ero, että kun heittäjä saa kontaktia, Laitinen nappaa palloja melkein 90. Silloin kun heittäjä vapaasti heittää, huomattavasti vaikeampi maalivahdin torjuntaa tehdä. Nyt hyvin pallo liikkuu Siuntiolla. Ihan ehkä Moody taas pysäyttää sitä. Hienosti Snyder taistelee siellä keskellä ja pysäyttää taas liikkeen. No niin, ja nyt mennään pelkästään sivuttain. Ja en kyllä tiedä, mistä se meni ja miksi se meni, mutta... Niko Silman! No, käsipallossa tulee maaleja, joskus helppoa, joskus vaikeaa, ei ole mitään. Atlas hyökkää. Sieltä Sariinia oikealta, Noodlaa keskeltä, Biffeniä vasemmalta. Ja taakse. Ylös. Väärä veikkaus. Nyt taas Siuntio juoksee. Ja hatun nosto. Todella pelisilmällä pelattu puolivahingossa, mutta ei se mitään. Nätti häkki. Atlaksen aika lisäajassa 15.48. Ja tässä vaiheessa hyvä ottaa aikalisä mielestäni, koska 10 minuutin alle peliä jäljellä mennään, niin siinä vaiheessa aikalisän merkitys ei enää niin iso ole. Tässä vaiheessa sillä oikeasti vielä voi jotain tehdä. Hatun nosto Siuntiolle, taistelevat todella kelpo tavalla.
ei helppo ottelu heille tänään ole. Kapea materiaali, mutta kaikkensa kyllä tekevät, jotta ottelussa pysyvät. Kotijoukkue pikkasen ehkä mennyt alas intensiteetissä nytten loppupuolella. Tai tässä vaiheessa toista erää. Pikkasen pitää skarpata, pitää tempo. Puolustus toki ihan ok. Hyökkäyspäässä pitää pikkasen enemmän nyt luoda sitä painetta ja pelata eteenpäin. Sieltä Nordlalta tuttu käskytys, kädenojennus. Kaikki tietävät, mitä seuraavaksi tulee. Katsotaan ja nautitaan, hoidetaanko se hyvin. Niin sanotusti nyt pelataan sitä omaa peliä. Mitä se ikinä tarkoittaakaan. Siuntio vaihtaa puolustusta huomattavasti korkeammalle. Sieltä löytyy nyt jonkunnäköinen 4-2-3-3 yhdistelmä. Ehkä jopa 3-2-1. Ja sieltä Atoksen penkille varoitus. Jaakko Horellisen nappaa. Taisi sieltä jonkunnäköistä verbaliikkaa kentälle lentää, tiedä sitä. Siinä taas esimerkki, miten Atlaksen ei pitäisi hyökkäyksessä pelata tai ei tarjota näitä helppoja vastaiskuja, varsinkaan tässä vaiheessa ottelua. Meillä on vielä 13 minuuttia jäljellä, eroa vain 7 maalia. Tässä vaiheessa voi tuntua siltä, että ollaan turvassa, mutta se voikin olla se viimeinen virhe, minkä tekee, jos intensiteetti laskee tässä vaiheessa. Päinvastoin sitä pitää nostaa ja pitää keskittyminen hyvällä tasolla. Haastaa vierasjoukkue oikeasti tekemään töitä. Sieltä Näntö nätisti läpi. Tuuli Mylly heilahtaa 30-22 tauluun. 17 minuuttia pelattu. Chrissi Moody ilman minkäännäköistä blokkia, ilman minkäännäköistä kontaktia takaa yläkulmaan. Laitinen ei voi kuin katsoa. 30-23. Noniin. Sitten seurataan Atlaksen hyökkäyspeliä. Nordla ohjaa. Oikealta tulee selkeästi Temmon vaihto. Kyllä. Näntö pikkasen pysäyttää sitä vauhtia nyt. Vihanen veto. Nyt pitää taistella loppuun asti alas. Sieltä ainoastaan Nymanin huono liikkuvuus estää Siuntio-kontran. No niin, ja nyt. Pallo liikkeelle, herrat tekemään duunia. Nyt pitää haastaa vierailijoita. Liian helposti taas annetaan vastustajalle pallo. Tuntuu pienen, hieman hätäiseltä ratkaisulta. Vähän enemmän malttia ja kollektiivisuutta. Ja sitten nyt pitää juosta. Ja sieltä numero 25 Niklas Silman nappaa itselleen todella turhan 2 minuutin ulosajon. Atlas ylivoimalle ajassa 18-30, tilanne 30-23. Pistetäänkö pojat peli pussiin? Mika Malassuu, lentävää äksää. Klaus koittaa kovaa, ei mene läpi. Ja malttia ja pallo liikkeelle. Nyt pysähtyy peli ehkä hieman. Ja Nordla nappaa kyllä oikein nätin heiton. Henkilökohtaisella taidolla taas pallo pussiin, ei niinkään kollektiivilla. Näppärä heitto. Tekee perässä se, joka osaa.
19 pelattu, 31-23 tilanne. Rangaistusta, 50 sekkaa jäljellä. Klabi juoksee, fumble finten, ja Malassu torjuu. Klaus heittää suoraan hypystä, hyppäisi, pitäisi kiinni ja asettaisi vaikka tyhjään maaliin. Mutta hieman ehkä keskittymistä lisää. Mr. Headshot vielä tokaisee perään, että älkää syöttäkö mulle. Nyt pitäisi Klausia prässätä kaikki pallot hänelle ja pistää herran ratkaisemaan. Aalto koittaa seuraavana, ei onnistu, Malassu torjuu, pelaa kelpo peliä. Vaikkakin on torjunut nyt 4-5 torjuntaa samalla X:llä. Siuntio rankkari ajassa 20-10. Samalla molemmat joukkueet täysilukuisia. Numero 23, Elias Nyman heittämään. Näppärästi oikea yläkulma. Hieno rankkari, 31-24. Sitten pojat tarjotaan vähän katsojille ja yleisölle hyvää handista, eli napa taas pelin tasoa, yksi naksaus ylöspäin, vedetään kunnialla loppuun asti. Laitajuke oikee, paine tulee. Juke jatka painetta, jatka. Sieltä Klaus Sarin onnistuu ensimmäistä kertaa ottelussa, 32-24. Karim. Samalla siuntiolle 2 minuutin jäähy. Ajassa 21-0-0. Eroa 8 häkkiä. Jäljellä 9 minuuttia. Siuntiolla jäähy. Katsotaan mitä vierailijat tarjoaa. Tiilman keskellä, Moodig vasemmalla, Votilainen oikealla. Korppari juoksee sisään. Pallo liikkuu, pieneen kulmaan joudutaan. Klaus puolustaa hyvin. Ja taas Moodig nostetaan pois, kyllä. Ei, nyt se jätetään rauhaan. Ja sieltä Votilainen yrittää. Hieman ponneton yritys hyvin keskelle Ostrandille. Ja Malassu torjuu. Tässä vaiheessa edelliset 4-5 ratkaisua suoraan hypystä joka ikinen. Hyppää, pidä kiinni, pistä pallo tyhjiin. Sillä tavalla sä rikot veskarin rytmin. Ei tunnu niin helpolta torjua. Toki ei oteta mitään maalivahdilta pois. Joka kerta kun noita nappaa, niin se on todella hyvää maalivahtityötä. Hienoa Malassu. Siinä kyllä sanoisin, että ei se kyllä sisällä puolustaja ollut, niin kuin Tuomi väittää, mutta rankkarin eleet siinä kyllä tilanteessa silti on, ei ehkä ihan tarpeeksi liikuta jalkoja. Nuorla 7 metrin viivalle, Malassuu vastaan. 33-24. Oikein mukava nähdä Martin Nuodan pelaavan tällä kertaa. Vähän enemmän minuutteja. Herra pääsee hyvin peliin mukaan ja pelaa kelpo ottelua. Pikkasen ehkä tempoa ja kollektiivisuutta vielä lisää hyökkäyspäähän, niin ollaan todella hyvällä tasolla. Voutilainen, Tiilman, Moodig. Viivakierto, Mannonen, Moodig paineella, Voutilainen paineella. Laitinen torjuu ja Atlas juoksee. Pelaa eteenpäin, jatka. Snyre nappaa hienosti pallon ja... Todella nätisti laittaa häkkiin, ainakaan hän ei viivan yli astu. Ei mun mielestä myöskään maassa ole, joten No, ehkä pikkasen arveluttava tilanne. Sanotaan näin, että tuomari on lähempänä ja yleensä oikeassa. Hyvin pelattu, hienosti taisteltu Ostrandilta. Vaikea pallo ottaa kiinni ja hyvä ratkaisu vielä perään.
Muri. Korpimäki. Tielman. Laitinen. Ja nyt juoksee oikealla. Pallo sinne. Kukaan ei näe. Kuntsia. Hyvin juostu alas oikealta puolta. Toki tässä vaiheessa ei ole kiire. Pitää palloa ja voittaa ottelun. Siinähän se tärkeä kohta on, mutta toki voisi. Viihdyttävähän se aina on, kun saadaan juostu. Ja paine oikealle. Vitikka. Fumble fint. Pallo takaisin. Nordla oikealla. Ja nyt pallo liikkeelle. Nyt pysähtyy ehkä ihan pikkasen liikaa. Pojat ovat paikalla joka kerta, kun saavat pallon. Ja tulos on seuraava. Korppari ei ole hereillä. Hienosti siinä nostetaan Moodyinkin pois. Tielman ei tiedä, kelle pistää palloa. Hän sinne oli pelaamassa koko ajan. Nyt katsotaan Atlaksen seuraava hyökkäys. Saadaanko oikeasti vauhtia? Jälleen äsken idea oli hyvä, toteutus ei niinkään hyvä. Pikkasen enemmän vauhtia ja tulla vauhdilla tilanteeseen. Vieläkin pojat osaavat paremmin. Ajassa 25.30. 4,5 minuuttia jäljellä, eroa 8 häkkiä. Atlakselta pikkasen nyt se intensiteetti tippunut, sitä kautta myös keskittyminen. Hienosti Aalto tulee vauhdilla tilanteeseen. Tolppa ulos tällä kertaa. Loistava sisäänjuoksu Nymanilta. Hienosti Moodyk myös nappaa Nymanin. 33-26. 4 minuuttia peliä jäljellä. Eroa 7 häkkiä. Nordla 34-26, ajassa 26-40. Ja siinä Nordeli iskee 10 häkin. Solidi. Kierto ja Moodyin keskelle. Tämä on nähty pari kertaa tänään. Nyt Fagerson puolustaa oikeastaan todella hyvin. Sieltä tulee pikkasen kyynärpäätä päähän. Tiedätkö sitten, oliko tahalteen vai vahingossa? Herrat kättelee. Oletetaan vahinkoa ja siitä taas silti on peli liikkeelle. Hienosti taas Fagerström puolustaa. Laitinen. Pelannut oikein stabiilin ottelun, ei ollut helppo ottelu missään nimessä. Taas Snurre todella, todella upeasti juoksee, nappaa pallon kiinni. Ja sanotaan näin, kun veskari tulee 9 kertaa 10 X:llä vastaan ja sä pistät pään yli flipin, niin sieltähän se äkki tulee. Hieno suoritus. Ja Poppi Poikinen vielä tänään antakseen D01, pojat vielä heille lämpimät aplodit. Peliaikaa vajaat 2 minuuttia jäljellä, eroa 9 häkkiä. Atos tulee ottelun voittamaan. Suhteellisen tasapainoinen ottelu onkin, parannettavaa vielä löytyy, mutta varsinkin henkisellä puolella todella tärkeä kotivoitto. Raskaita tappioita pari putkeen, nyt ollaan taisteltu ja pelattu hyvät pisteet kotiin. Antoni Hellakoski. Martti Nollan syötöstä 10 eroa, 2 minuuttia jäljellä. Silti on Moodyin Tielman. Moodyin yrittää hieman laiskaolosta alavetoa. Ekström löytää viivarikkeen.
Siuntio jatkaa hyökkäämistä. Hienosti Fagerström puolustaa. Hieman yksin yrittämiseksi menee myös Moodigilta. Siuntio tässä vaiheessa huomaa, että poilla painaa pikkasen väsymys jaloissa. Kapealla materiaalilla kun ollaan liikkeellä ja ottelussa tempo varsinkin toisella puoliajalla on ollut hyvä. Sieltä Fagerströmille 2 minuutin ulosajo. Ajassa 29.04. Eroa 10 häkkiä. Loppuottelu mennään alivoimalla. Ja annetaan Laitiselle loppuun asti hyvää tukea nyt, jotta Tuomas saa ottelun loppuun vietyä kunnialla. Pelannut oikein hyvin ja tasapainoisesti tänään. Sieltä taitaa Voutilainen iskee ensimmäisen maalinsa. 36-27. Aikaa jäljellä 35 sekuntia. Atlas alivoimalla. Luultavasti nähdään viimeinen hyökkäys tässä ottelussa. Varmaan Noodla koittaa jonkinnäköistä japskihärvää. Aalto nostetaan pois. Oikein. Täältä taas peliä luettiin ennen kuin tapahtui, eli japskia siitähän yritettiin. Tällä kertaa onnistumatta. Peli loppuu siihen. Atlas voittaa 36-27. Varsinkin toinen puoli aika. Todella viihdyttävää käsipalloa. Kiitos kaikille seuranneille. Henkisesti tärkeät pisteet. Oikein mukavaa lauantai-illan jatkoa kaikille ja tervetuloa paikan päälle ensi otteluun. Seuraavasti yksi tähti, Lähi Tapiola tähti tänään. Se saa Atlaksen numero 26, Antoni Helkoski. Kaksi Lähi Tapiola tähtiä, Atlaksen kultapöksyinen Toni Aalto, joka tänään viimeisesti 8 maalia. 3 tähteä ja ottelun vakuuttavin pelaaja. Hän on Atlaksen numero 15, Martin Noorla.